Kuten kaikki varmaan tietää, niin löytyy tosi paljon videoita netistä, jossa puhutaan englantia eri aksenteilla. Niin mä mietin, että haluaisin tehdä samaa Suomen kanssa, koska Suomi on kuitenkin sen verran tuttu kieli, että monet muuttaa tänne vaikka opiskelun takia tai töiden takia tai ihan minkä tahansa takia ja oppii suomea. Ja nyt aion lukea vähän Kalevalaa ensimmäistä runoa ja katsotaan, miltä se kuulostaa. Mieleni minun tekevi, aivoni ja jätselevi, lähtiäni laulamaahan, saani sanelemahan. Sukuvirtaa suolta maahan, lajivirta laulamaan, saanat sussani sulavat, puet putoilevat, kielelleni kerkiävät, ampailleni ajovat. Vieli kuulta veikkosieni, kaunis kasvis kumpalini, lähdit kanssa laulamaan, saa kerää sanelemahan. Yhteen yhtyämme, kahtavalta käytyämme. Avoin yhteinen yme, saamme toinen toisihimme näillä rakoilla rajoilla, poloisilla pohjamailla. Nyt meni ensimmäiset kahdet säkeet siitä ensimmäisestä runosta. Ja kertokaa, jos teillä on jotain muita aksentia mielessä, mistä pitäisi tehdä joku video. Moro!